Moikka moi, Palosen Niko PT:n valmennuksesta, oikein mukavaa päivää. Terveiset täältä Karhulan jokipuistosta. Tässä on teille muutamia liikkeitä sinne koteihin, että saatte vähän elvytettyä niveleitä ja saatte kehoa vähän toiminnallisemmaksi näiden tylsien kotipäivien jälkeen. Ihan ensimmäiseksi käydään läpi vähän kehon perusasentoa, mitä siellä pitäisi tapahtua ihan seistessä. Eli jalkaterien olisi hyvä olla samalla linjalla kantapään kanssa, paino isovarpaalla, jalan ulkosyrjällä ja kantapäällä. Polvi pikkusen pehmeänä, että lantio pääsee tipahtamaan luonnolliseen asentoon ja samoin rintarankahartiat pääsee oikealle kohdalle. Tehdään ensimmäinen harjoitus kyynärnivelen hyvinvointia edistääksemme. Tuo kämmen itseäsi vasten, toinen käsi tuohon rystysten päälle. Ojenna itseäsi lähempän oleva käsi suoraan pitkälle eteen. Tuo sen jälkeen se itseäsi päin ja kierrä alakautta taas pitkälle eteen. Joka kerta kurotus pitkälle eteen ja voit hakea nopeampaa tempoa liikkeeseen, kun liike on tuttu. Toiselle puolelle on sama juttu. Lähde rauhassa ojentaan kättä, tuo itses kautta ja ojenna suoraan eteen. Rauhallinen liike saa kyynärniveleen mukavaa, hyödyllistä liikettä, niin onnistuu ne vaikka käsityötkin paljon paremmin. Ja samoin voit pikkusen nopeutta hakee liikkeeseen ja yrittää haastaa itseäsi. Ravistele kädet välissä. Haetaan pikkusen olkapäähän ja käsivarsiin liikettä. Ojenna kädet pitkälle sivulle. Lähde kiertään käsivarsia eteenpäin, sitten taaksepäin. Eteenpäin, taaksepäin. Pikkuhiljaa kun sieltä löytyy liike, voit korostaa liikettä kumartamalla eteen ja taivuttamalla taakse. Hae koko ajan käsillä pituutta. Anna katseen seuraa liikettä luonnollisesti. Ja ravistele välillä kädet. Tehdään pystykierto. Voit liikkeen tehdä kapeassa haara-asennossa tai ottaa sinne vähän leveämmän haara-asennon. Koita pitää koko ajan polvet lukittuina. Lähdetään pienemmästä liikkeelle. Käännä leuka toiseen olkapäähän. Anna käsien kiertyä taaksepäin, kurkkaa kantapään taakse ja palaa neutraalin asentoon. Toinen puoli sama juttu. Leuka lähtee johtamaan liikettä, toinen hartia seuraa, kurkkaa kantapään taakse ja palaa neutraalin asentoon. Lähdetään pikkusen kasvattaa liikkeestä. Sama kuin äsken, kun vähänkin käymään alhaalla, kurkata sellaiseen kohtaan, missä saat polvet pidettyä hallinnassa. Ja sieltä ylöspäin kiertäessä, anna kämmenen, aueta taaksepäin. Etukäsi hakee myös pituutta. Eli kurota alhaalta, kierrä taakse. Toinen puoli sama juttu. Eli leuka lähti liikkeelle, kurkkaa, kurota, kierrä taakse. Ja nautiskele liikkeestä. Päivän mittaan voit tehdä myös kaikenlaisia muita käsien pyörittämisiä, ojentamisia. Mikä tahansa liike, mitä itse siellä itsellesi teet, on hyväksi, kunhan vaan teet sen. Oikein mukavaa päivänjatkoa kaikille. Toivottavasti liike maistuu.